Elisa Heikkala. Oliko se oikein? Joo. Kyllä. Niin, me tehtiin äsken tollanen, tai ei me tehty, tai tavallaan me tehtiin kyllä. Eli tällainen hoito, jossa ainakin yhtenä osana sitä oli sitten tällainen kvanttihoito. Sä teet kvanttihoitoja. Joo, kyllä. Kaksi kurssia on käynyt kvanttihoitoon ja tutustunut siihen ensimmäisen kerran hengen ja tiedon messuilla Helsingissä. Okei. Okay. Ja uteliaana lähdin kokeilemaan, kun äiti oli kertonut. Ja siinä tapahtui ensimmäisen hoidon aikana niin voimakkaasti asioita, että siinä tuli itselle tosi vahva tunne, että tämä mä haluan niin kuin itsekin lähteä opettelemaan, kokeilemaan, että mitä tämä on. Että se oli niin vahva, voimakas hoito. Ja Karola Ruusselt, kuka kouluttaa hoitajia. Se on niin kuin osana sun hoitoja, mutta sä teet sitten myöskin tavallaan sellaista, jos minä sanoisin tässä kokemuksellisesti koskettavaa hoitoa. Ensinnäkin se, että miltä musta tuntui, niin sehän oli voimakasta. Mm. Ja se kosketus on voimakas, tai se painallus, tai mikä se ikinä onkaan. Mutta mä oikeastaan voisin kuvata sitä, että se on ennemminkin semmoinen kipupiste ja kipupisteitä, joita sieltä löytyy. Ja mielenkiintoista niin kuin olla siinä hoidettavana, että se tuntui, että vaikka se sattui, niin siinä oli koko ajan hyvä tunne. Se tosiaan tuntui niin syvältä, että mä en tiedä, onko mä oikein niin syvällä olevaa kipua oikein kokenut koskaan aikaisemmin. Ja nyt sitä se niinku jatkui ja jatkui sitä, se niinku tapahtui uudestaan. Mistä sulle se on tullut, tällainen tapa hoitaa? No, mä oon 11 vuotta itse hieronut ihmisiä. Ja itse asiassa muistan, että lapsena olen 5-vuotiaana ensimmäisen kerran hieronut ihmisiä. Sen vuoksi, että mulle on sanottukin sitä, että on valtaiset näppivoimat. Mutta tämä niin kuin kipupisteisiin meneminen, että mä tunnen sen omassa kehossa, että missä toisella ihmisellä on ne kipupisteet. Ja mä kuuntelen sitä, mitä mun kehosta nousee, ja sen mukaan menen sitten asiakkaan niihin kipupisteisiin painamaan ja pureudun niihin. Ja katsotaan sitten, että mitä sieltä lähtee nousemaan. Voi lähteä itkua, voi lähteä huutoa, voi lähteä ihan mitä vaan, mitä ihminen on sinne omaan kehonsa tallettanut. Ja itse asiassa nytten viikonloppuna just niin kuin näin voimallisena tein ensimmäisen hoidon, että olen yhdistänyt hierontaan aikaisemminkin pitkän aikaa, mutta ihan näihin niin kuin vahvoihin kipupisteisiin pureutumista, niin nyt olet päässyt melkein ensimmäisenä kokeilemaan. Joo. Tätä. Tuntuu, oma äänikin tuntuu oudolta nytten, koska jotain vaan lähti liikkeelle ja avautui, että tunne on semmoinen, että keuhkot on paljon avarammat, että ilma kulkee tai happi kulkee paljon paremmin, ja aika semmoinen mielenkiintoinen ilmiö kyllä, että jotenkin se olkoon placebo tai ei, mutta tuntuu, että maailma kirkastui ympärillä. Joo, kyllä, ihan varmasti juuri näin. Ja se, mitä siinä hoidossa tapahtuu, niin siinä tapahtuu niin valtaisa puhdistus ja just niihin traumakohtiin, mitä ihminen kehonsa kätkee. Niin mä tunnen sen varmaan just vahvimmin omassa kehossa. Samoin mulla voi nousta sanoina, lauseina, eli selvä kuulosuutena, myöskin jonain kuvina. Esimerkiksi nyt. Joo. Mitä nousi? Jos haluat itse kertoa, niin voit kertoa. Niin. Siis se, että minkälaisia
mitä lukkoja niin kuin voi olla. Niin. Ja sitten se, että mitä sulta niin kuin nousi niitä niin sanoja, niin, niin ne oli helppo, tosi helppo kyllä kohdistaa niin kuin omaan lapsuuteen ja omaan elämään ja sitten tähänkin tilanteeseen. Kuinka paljon siitä nyt on aikaa, kun katseltiin sun karttaa, astrologista karttaa? No milloin oli Natural High Healing? Eikö se ollut syyskuun alussa? Aivan, silloinhan se oli. Joo. Eli sitä alkaa olla tämmöinen kolmisen viikko. Tavallaan sieltä kartalta näkyy se, että, tai oikeastaan mä toivoisin, että jos sä sanot itse, että minkälainen kokemus sulle tuli niin sen astrologisen kartan perusteella niin kuin omasta itsestä ja omasta elämästä ja omasta tekemisestä? No, sen kohtaamisen Natural High Healingissä mä koin tosi vahvana ja äärimmäisen avaavana sen tulkinnan. Tavallaan sieltä nousi asioita, mitä mä tiedän jo ja tavallaan mitä unia on nähnyt ja kaiken sen kun nivoo yhtään, niin tavallaan hyvin selkeyttävä, että on ollut niin kuin aika huikeaa aikaa sen tulkinnan jälkeen, niin kuin mitä on tapahtunut jo tässä pienessä ajassa 3 viikossa. Hoidoissa tuntuu, että ne vaan niin kuin voimistuu ja voimistuu. Mm. Joo, sehän oli tosi voimakas siinä kartalla se parantajan, tai nimenomaan niin kuin valolla parantajan energia, joka vaan oli, sit tavallaan hyökkäsi sieltä kartasta esille. Ja se oli, tuntui tosi mahtavalta tehdä ja kauniilta ja tosi valoisalta jo se, niin kuin siinä vaiheessa. Ja sehän tässä on jännä, että nytten kun sä tämän hoidon teit, niin sen aikana jo tuli semmosia niin kuin valo, niin kuin semmosia tosi voimakkaita valoilmiöitä, tai vaan semmoisia niin kuin valokokemuksia, että yhtäkkiä tuli vaan valo jostakin. Kyllä. Vaikka oli silmät kiinni, niin sitten se valo tuli jostain, kumminkin edestäpäin. Ja sitten sen hoidon jälkeen niin oli tosiaan se, oli niin selkeä, että niin kuin olisi ollut ylimääräiset valot päällä. Mm, että oli semmoinen loiste siinä. Ja musta tuntuu, että se on jotenkin se sun juttu niin kuin avata kokonaan uudenlainen energiatilanne tai energeettinen tilanne. Tai mä ehkä koen sen enempi vielä niin, että se hoito, mitä sä teet, että se auttaa niin kuin kohottamaan sitä omaa värähtelyä. Et kun nyt on värähtelytaajuus on nousemassa tässä maapallolla, niin sitten niin kuin omatuntuma on semmoinen, että on paljon, paljon kevyempi olo, jotenkin semmoinen turvallisempi olo tässä maailmassa, joka näyttää ja tuntuu vähän erilaiselta nytten. Ja se välittömästi hoidon jälkeen se tuntuu paljon erilaiselta. Kyllä. Ja se on se palaute, mitä mä oon saanut, niin on semmoinen seesteisyyden ja levollisuuden ja rauhan tunne. Ja vahva usko siihen elämään ja elämän kantamiseen. Että nämä on ollut. Ja valosta, kun puhuit, niin kerroin, että minkä näköisiä energiavaloja tulee. Ja välillä tuli vihreää, välillä sinistä ja välillä sitä kirkasta valoa. Joo. Niin se on siinä niin kuin vahvasti läsnä. Valo. Ja rakkaus. Rakkaudellisuus. Joo. Sä teet siis näitä hoitoja. Me ollaan nyt Lahdessa. Kyllä. Ja täällä niitä sitten voi, näitä hoitoja voi sulta sitten tilata tai voi tulla sulle hoitoon. Kyllä. Lahdessa teen nyt tällä hetkellä omassa kotonani. Joo. Ja tarkoitus on, että jossain vaiheessa sitten on omat hoitotilat, missä teen tätä vähän enemmässä määrin. Että se on se oma tie, mikä tuntuu oikealta. Joo. Eli sä yhdistät vähän kahdenlaisia juttuja, että sulla kvantti, niin kuin mä oon itsekin ymmärtänyt kvanttihoidosta, että se on vaan korkea, se on hyvin korkeata energiaa, joka siinä kyllä niin tavallaan hoitaa. Kyllä.
puhdas korkeapärähtäinen energia. Ja siinä vaiheessa, kun päästää egosta, kontrollista ja peloista irti, niin siinä vaiheessa, kun niin kuin tavallaan ajatukset laskee sinne sydänkeskukseen ja antaa vaan tapahtua sen, mikä on tapahtuakseen. Mm. Moni ihminen pelkää energiahoitoja, mutta se, mikä kurssilla tuli vahvasti esiin, oli se, että jokainen ottaa sillä omalla tasollaan sitä hoitoa vastaan. Eli mitään semmoista ei tapahdu, mitä ei ihminen itse kestäisi. Että mä oon kokenut sen aika vahvasti tämän koulutuksen jälkeen kokemusperällä, mitä mullakin on jo, että kaikkein korkein paras tapahtuu siinä hoidossa. Joo. Joo, ja tosiaan se mietti, että kuinka voimakas se on, että se vapina, joka oli sen tuon hoidon jälkeen, että niin jäätävän kylmä kuin voi olla. Kyllä. Ja totta kai, kun mä itsekin olen vyöhyketerapeutti ja tiedän hoidoista hiukan, niin tiedän, että se on just oikea reaktio, joka kyllä tuleekin. Kyllä. Sen pitää tulla se hoidon jälkeen ja silloin voi aina tietää, että jotain isoa ja jotain merkittävää on tapahtunut. Kyllä. Ja myöskin siinä on se, siinä kylmyydessä se, että jos on korkean värähteistä energiaa, niin se tuntuu hillittömän kylmänä. Että se on se, mikä mua kiehto tässä. Joo. Tässä hoitomuodossa ja hoitomaailmassa. Ja tavallaan, kun mitään, mitä tässä hoidossa tapahtuu, sä et pysty järjellä selittämään. Vaan Joo. sä voit olla kiitollinen siitä, että saa olla jonkun näin suuren äärellä. Mm. Joo, se sun ohjeistus siitä, että saa ääntä käyttää, niin se ei ollut mulle ihan outo juttu, koska mä oon sellaisissa hoidoissa aikaisemminkin, jossa sen äänen voi antaa tulla. Kyllä. Se oli sellainen yhdistelmä kyllä, että kun se kipupiste tuli vaikutetuksi, niin se oli vaan ihan pakko päästää äänenä, jonkinlaisena äänenä kyllä ulos. Kyllä. Et sitten kun meni riittävän pitkälle, riittävän syvälle jonnekin, niin sitten se ääni niin kuin resonoi sitä ja kun sen äänen kanssa pääsi niin syvälle, ei ollut mitään puhetta, että siellä olisi voinut olla enää ilman ääntä kyllä siinä kivussa. Kyllä, kyllä. Ja koko ajan oli kumminkin semmoinen erittäin hyvä tunne ja just semmoinen tunne, että joo, lisää. Joo, ja se on varmaan se niin kuin turvallisuuden tunne mennä sitä kipua kohti yhdessä. Kyllä, kyllä. Että tavallaan on niin kuin tila päästä siihen kiinni ja vapauttaa. Ja se voi vahvasti herättää myös ihan niin kuin kouristuksia kehossa, semmoisia, että lähtee niin kuin sit kehosta avautumaan tosi vahvasti jotain ihan niin kuin, esimerkiksi synnyttäminen voi olla yksi semmoinen, taikka nousta jotain traumaattista sellaista, että muistaa niin kuin jonkun tilanteen, että miksi on vaikka joku leukaluu murtunut lapsena tai... Joo. Että siinä mennään niin syvälle semmoisiin juttuihin, että kun se antaa luvan tavallaan itselle, että se saa se keho mennä sinne, minne se menee, ja voi käyttää ääntä, voi päästää sen itkun, tai mitä vaan itsestä tulee, niin sallii sen kaiken. Niin Joo. silloin saa sen suurimman avun siitä hoidosta. Joo, ja sitten varmaan siihen, jos ei sitä ole tehnyt, niin kun sitä vähän harjoittelee, niin siihen oppii kyllä. Oppiin, Joo. päästämään, ottamaan sen äänen mukaan ja joskus se tietysti vaatii pari yhden hoitokirjan alle ja sitten kun Kyllä. tulee luottamusta, että nyt ei kukaan ei säikähdä tätä mun mörinää. Niin, kyllä, kyllä. Ja jos ei ole tottunut siihen, että kuinka paljon se vapauttaa se liike, että yleensähän niin kuin semmoinen vapaa liike tai intuitiivinen tanssi tai sitten se niin kuin kehon värisyttäminen, Joo. niin se lähtee jo avaamaan sitä kehoa sillä tavalla, että siihen hoitoon on helpompi laskeutua. Mm. Että kuitenkin kehoon kerätään niitä jännityksiä, niin monta kertaa se pelkästään se väristely saa sen niin kuin vapautumaan. Ja kyllä sen voi oppia. Kaiken voi oppia. Mm. Ja mitä rohkeammin menee sitä jotakin määrättyä pelkoa tai kipua kohti, niin sitä vahvemman avun sitten voi saada. Joo, kyllä tuossa se, että uskallisi antaa kehon ja käsien ja muiden liikkua, että ne, niin kuin jotenkin ne haki balanssia sille kivulle. Kyllä. Ja se oli vaan ihan pakko tehdä. Kyllä. Sitä ei niin kuin, kroppa ei pysty estämään millään, että on
sitten kun se menee tarpeeksi pitkälle, niin se keho alkaa liikkumaan itsestään. No juuri näin, ja sieltähän se sitten, kun se lähtee vetämään niitä liikkeitä, niin sieltähän se lähtee vapauttamaan niitä syvimpiä lukkoja, mitä me tänne kehoon kätketään. Mm. Niin se on aika käsittämätöntä, että miten ihmiskeho ja mieli ja kaikki, miten tämä niinku toimii, kehojärjestelmä. Kyllä, hienoa. Mutta tässä on yhteystiedot näkyvillä, niin sinuun voi ottaa yhteyttä ja voi tulla hoitoihin. Ja mä voin kyllä täysin vilpittömästi suositella. Että kyllä sen sitten huomaa, kun käy, että onko energia kohdallaan niin kuin hoitajan ja hoidettavan välillä. Kyllä, kyllä. Ja sitten kun se balanssi löytyy, niin tapahtuu ihmeitä. Ja me eletään nyt sellaista aikaa tässä maailmassa, että valtavasti uusia kykyjä, uusia valmiuksia on nousemassa ihan kaikille ihmisille. Selvänäköisyyttä, parantamista, kaiken maailman juttuja. Ja jotta ne pääsee sieltä nousemaan, niin meidän on vapauduttava kivusta ja pelosta. Juuri näin. Ja sitä sä teet. Kyllä, joo. Vahvasti meidän pelkoja päin esimerkiksi tämän haastattelun vuoksi. Mutta ilon mielin otan kaikki hoitoon, ketkä sitä kokee tarvitsevansa. Jes, hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Noin. Täältä sammuksiin. Se on paikka. Vähän aikaa painaa sitä.